Yo, ja check it out, yo. Se on okei, dumb boy. Räppiä ilman biittejä. Ja nyt on aika ottaa raha tippumaan. Tää tulee hyvin ihan riippumaan. Räppäri tulee ole tästä. Tässä ei oo yhtään kirosanoja, pelkkää läppää. Tää räppi tulee olla hyvä skenee. Mä pelaan aina Minee ja Fortnite inee. Mä tiedän kuitenkin mitä ottaa vastaan. Esität mua hienosti tuntemasta. Rahasta on tullut hienosti massia, mutta ei vielä otettu koulupassia. Rahasta uskon pääseväni pitkälle. Okei, dumb boy, oon puhunut omalle isälle. Mä rakastan mun vanhempia aina. Veljeitä myös aina. Siskoa aina. Mä tykkään kaikista muistakin ihmisistä. Tykkään räpätä. Tää on tästä läpällä. Mä vedän uutta kertsiä, meitsi. Tykkään kaikesta ja messi. Räppäristä tulee vielä uutta suurta. Tää on kuitenkin enemmän setti kuin jotain muuta. Kuningas istuu vaan tuolissaan ja miettii murheita ja on huolissaan. Tää räppäri tulee ole räppärin työ. Mä valvon koko ajan sen pivisen yön. Okei, dumb boy, näkemään kaikkeuden, tekee elämässä suuren ja vaikeuden. Elämästä tanssii, tää marssi, tää farssi, tulee olemaan ambulanssi. Rahasta kuitenkin ei ole kaikki kiinni, koska sä oot kiinni silti. Tää kuitenkin räpistä tulee ulos, tää on mulle hieno räppitulos. Tää on mulle uutta, rahasta tippuvaa, silppuvaa, räppäistä riippuvaa. Joo, mä näen mitä halut, paluuta ei oo, eikä keinolla ole hyvänsä moo. Kiitos räpistä, yeah.